minivideon toisessa osassa on kulunut 7,5 kuukautta suurin piirtein edellisestä osasta silloin, kun patenttihakemus jätettiin. Ja nyt olemme saaneet välipäätöksen Patentti- ja rekisterihallituksesta huhtikuun alussa 2024. Ja kuten patenttihakemusten kanssa usein käy, niin PRH:n-tutkija on löytänyt aiemman julkaisun, joka on kohtalaisen samanlainen kuin meidän keksintö. Kuten muistatte, meidän keksintö sisälsi tällaisen kombinaation lukon, jossa oli näitä lukituselementtejä, jotka tavallaan osoittivat eri suuntaan sen kirstun sisällä. Ja tässä julkaisussa, jonka PRH on löytänyt, on hyvin samankaltaisia tai ainakin samannäköisiä elementtejä tällaisen suljettavan rasian sisällä, ja niitäkin pystyy liikuttamaan edestakaisin. Eli tämä on niin kuin hyvin mielenkiintoinen ja hyvä julkaisu, jonka Patentti- ja rekisterihallitus nyt esittää esteenä meidän keksinnön patentoinnille. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita, että meidän pitäisi nyt luovuttaa, että patenttia ei saada, vaan meillä on mahdollisuus vastata tähän välipäätökseen ja voimme olla eri mieltä PRH:n kanssa näistä vastalauseista, jotka he esittivät. Eli käytännössä, kun patenttihakemus alun perin tehtiin, niin sen lähdettiin hakemaan mahdollisimman laajaa suojaa tälle keksinnölle. Ja koska tämä laite, joka on esitetty tässä estejulkaisussa, ei kuitenkaan ole ihan täysin sama kuin se laite, tai se keksintö, jota me lähdimme patentoimaan, niin meillä on vielä mahdollisuus tehdä muokkauksia meidän patenttivaatimuksiin ja hakea tavallaan patenttia nyt vähän kapeammalla suojapiirillä. Eli käymme vielä vuoropuhelua Patentti- ja rekisterihallituksen kanssa, että missä muodossa tämä patenttihakemus mahdollisesti voitaisiin myöntää. Meillä on nyt 4 kuukautta aikaa vastata välipäätökseen, eli viimeistään elokuun alussa meidän pitäisi lähettää vastine takaisin PRH:lle. Ja sen jälkeen voidaan odottaa, että ehkä vuoden kuluttua kuulemme taas asiasta uudelleen. Saattaa mennä parikin vuotta. Mutta käytännössä patentti voitaisiin saada ehkä 2 tai 3 vuoden sisällä siitä, kun patenttihakemus alun perin jätettiin. Joten nyt on hyvä aikaa tässä miettiä vähän, millä tavalla haluamme vastata välipäätökseen ja sitten kirjoittaa se vastine ja jäädä odottamaan seuraavaa viestiä PRH:lta.